Anna tulla. Anna tulla nyt, Jebe. Pistä tulee. Anna mennä. Tuo on varmaan helppo. Tää kusee mitään tää. Anna tulla, anna tulla. No niin, Jebe, anna mennä. Tulee vielä! Mikä? Meillä on poika tänään! Poika on syntynyt! Poika lapsi! Tulee nenästäkin. Lätkä pest! Peliä ei lopeteta vielä! Ei niin. Vittu tähän jäänyt! Tätä voi pelaa viina. Sä voit tehdä skarppa hetken, kun syöt seuraavat tykkösen tossa. Tässä on muutama lonkero! Vai enemmän koppeen. Vai ole snapsia aina. Mä oon muuten tossa. Niin mäkin. Meillä on pitkä aikaa purjannut kännissä. Ei tule kuin pari tuntia meijäkaan niin purjaa. Ei se ole mitään aikaa. Ei se ole mitään aikaa. No niin, jatkuuks peliä? Ei Jeppe purjaa, se vie vähän aikaa. Voikin purjaa? Nyt mene sinne vittu. Anna mennä! Ei mene. Jos se saa yhden muukkin, sit menee. Okei. Mun sotori vittu ei ole yhtään mitään, ei tarvii räästä. Kyllä se kuva tulee. Ei kuva, nyt se kuva. Mä yritän nyt rääkkiä. Kuvan koko ajan. No niin, siinä jätkät vetää beerbongin loppukilpailu. Vittu, aita läppä vittu. Mistä on olla puhuttu? En mä tiedä puhuttiinko sitä taitolajiksi tai joksikin. Molemmat on jo siellä vittu. Puiden vielä. Vittu me pistettiin jengiä laattaa Mikä oikeesti. vittu teillä on tossa ku 2 viimeistä? Vittu molemmat heittää vittu samaan aikaan sisään. Ei vittu mulkin letää vittu. Älä kävele siellä. Mulla ei onneksi aina vielä. Ja jollakin lahtaa. Ja se on joku paikka. Potkannut se. Oli nyt äänet. Tää riitti tältä päivältä. Tätä määrää tossa. Mitä helvettiä tää tapahtuu vittu? Sillä makkaraa vittu. Sä on syönyt. Mä aina purjannut vielä vittu. Hei, teillä on noin vielä. Haluan vetää vittu röökin tähän väliin jos saan. Saatte vetää röökin vittu. Kyllä mä sanoin, mulla on ainakin nyt